aina muistaa siitä hetkestä sen, että kuinka valtavan suuri se eläin on. Ja se kunnioituksen tunne ja se varomisen tunne säilyy hetken aikaa sen jälkeen. Sääli vaan, että se aika pian kuitenkin unohtuu ja se tarkoittaa sitä, että Suomessa sattuu vuosittain valtava määrä hirvikolareita. Tervetuloa johtava hirvitutkija Carl Nygren. Kiitos. Mikä on tilanne tällä hetkellä hirviperheissä? Joko emohirvet ovat hätistelleet viimevuotiset vasansa muualle? Se alkaa nyt juuri, koska nyt ollaan vasta siirtymässä talvilaitumilta vasoma-alueelle. Ja sillä matkalla edellisvuotiset vasat alkaa saada sitten emolta sorkkaa. Ja se tarkoittaa sitä, että niitä vähän, mitä nyt voisi sanoa, vastuuttomassa iässä olevia nuoria hirviä liikkuu yksikseen tulevina kuukausina aika paljon ja saattavat myöskin teille eksyä. Eksyvät teille ihan varmasti ja joutuvat myös kolareihin valitettavasti. No sinä olet ollut näitä hirvikolarien estäjiä Suomessa ensimmäisestä päästä, koska olet ollut aikanaan Suomeen myöskin hirviaitoja läpi puhumassa ja miten se nyt sanoisi, ei nyt ihan asennuttamassa, mutta kuitenkin sen puolesta puhunut, että niitä tulisi. Kuinka tehokkaana hirvikolarin estäjänä pidät hirviaitaa? Onhan se tehokas. Tosin silloin aikoinaan, kun oltiin liikenneministeriö asettamassa hirvi- ja liikenneturvallisuustyöryhmässä, niin tutkittiin näitä silloin meidän perustamia hirviaitoja ja todettiin, että ei niillä ole mitään virkaa. Mutta kun mä samanaikaisesti keräsin sitten Ruotsin aitatilastoja, niin mä huomasin, että lyhin ruotsalainen hirviaita oli pitempi kuin pisin suomalainen siihen aikaan. Eli olisi ollut ihan sama tutki, että estääkö puhelinpylväät hirvionnettomuuksia. Ei ne mene läpi niistäkään. Ei läpi mene, mutta ympäri kummasti pääsee. Mutta nyt meillä on enemmän hirviaita ja niillä on toki vaikutuksensa, mutta tässä on vekoti, josta tänä aamuna on tarkoitus puhua. Tämä on huomattavasti pienempi kuin hirviaita. On. Mikä on tämä musta muovimötikkä? No se on sellainen pilli, joka on viritetty siten, että se antaa sellaisia ääniä, jota hirvi pystyy kuulemaan. Ja suuri osa niistä äänistä, joita se tuottaa, niin ihmiskorva ei taas pysty kuulemaan. Kyllä siinä on semmoisiakin ääniä, joita ihminen pystyy kuulemaan, eli noin 4 kilohertsin ulinaa se päästää. Ja mikä sen vaikutus sitten on, jos tämä on tarkoitus asentaa autoon kiinni? Niin, tai muutamakin tämmöinen? Joo. No sen tuottama ääni, se tuntuu, ainakin se hirvi kuulee sen, ja sitten se myöskin reagoi siihen ihan sillä samalla tavalla kuin mihinkä tahansa muuhun outoon, uuteen, siihen tilanteeseen kuulumattomaan ääneen. Eli se pysähtyy, höristelee, katselee ympärilleen. Ja sehän auttaa jo aika paljon, koska se antaa autoilijalle niitä ratkaisevia sekunteja lisää. Sekunnin murto-osia, ne saattaa olla ratkaisevia. Ja jos noin halvalla vehkeellä pystytään yksikin kolari ehkäisemään tavalla tai toisella, niin tuhannet tuomiset on maksaneet itsensä. Niin tämä näyttää vähän, mä sanoisin, että tässä tulee ensimmäisen mieleen, että tämä on liian yksinkertainen voidakseen olla tehokas. Ei ole pattereita. Tästä otetaan tarralapusta muovi päältä pois ja läntätään auton kylkeen. Asentamisen voi toden totta tehdä itse. Kyllä. Hintaa ei tälle muovinypylälle kovin paljon kerry. Ei voi kertyä. Mistä tiedetään, että tämä toimii? Me ollaan ensinnäkin katsottu fyysikkojen kanssa, pantu ilmaa menemään läpi noista laboratoriossa ja sitten todettu, että kyllä ne todella toimii niin kuin valmistaja ajattelee. Että siinä saadaan taajuuksia aina tuonne yli 20 kilohertsin, eli selvästi yli ihmisen kuuloalueen. Ja näitä käytetään kyllä muuallakin kuin Suomessa ja on käytetty jo jonkin aikaa. On. Nämähän on alun perin itävaltalainen keksintö, mutta valmistajia on ollut hyvin monenlaisia ja Amerikassa niitä on ehkä kaikkein eniten asennettu valtionautoihin ja myöskin niistä on saatu kokemuksia ja ne on ollut aika myönteisiä. No tässä on myös sellainen hyvä puoli, että kun kolarissa on 2 osapuolta aina, hirvikolarissakin, siinä on se hirvi ja autoilija, niin tämä saattaa saada autoilijankin ajattelemaan asiaa. Juuri siinä se pointti on. Ei ole mitään järkeä tällaisessa tilanteessa, jossa 2 organismia kohtaa. Yrittää vaikuttaa vain siihen toiseen osapuoleen, joka on suurin piirtein yhtä viisas kuin se toinenkin osapuoli siinä tilanteessa. Ja sillä on hirvittävän vähän aikaa reagoida yhtään mihinkään. Mutta aivan ilmeistä on, että kuljettaja, joka on asentanut tuommoiset, on kiinnostunut näkemään eläinten reaktiot.
Ja silloinhan tulee siinä sivussa tarkkailijaksi ympäristöönsä ihan toisella tavalla kuin me tavalliset ratissa jurraajat. Niin, ja voisi ehkä ajatella jopa niinkin, että tämä kun näkee autonsa mennessään, niin tulisi mieleen edes ajatus siitä, että siellä saattaa eläimiä liikkua siellä tien varressa. Kyllä, muistuu ihan mieleen nämä venäläiset autoilijat, jotka pistää pienen ikonin muistuttamaan kaiken kuolevaisuudesta siihen autoonsa ja ajaa sitten ehkä vähän. Ehkä ainakin muistaen asian silloin tällöin. Hirvikolareissa ja niissä uhkatilanteissa on syytä muistaa muutamia asioita. Ja tässä meillä on yksi kaavakuva hirvestä ja tämä kertoo siitä, että hirvi ei oikea kätinen, vaan oikea sorkkainen. Niin. Mitä se tarkoittaa? No kun on seurattu tuhansia kilometrejä hirven päivittäin kävelemää matkaa, niin on huomattu, että hirvi väistää vastaan tulevan esteen mieluummin tältä puolen kuin tältä puolen. Se on tilastollisesti aivan merkitsevä ero. Eli se tykkää jättää esteet tänne oikean olkapään kohdalle. Ja nyt kun hirvi kävelee esimerkiksi metsäautotietä pitkin, niin se mieluummin kulkee sitä oikeata kaistaa kuin vasenta kaistaa, koska oikealla on heti se metsä siinä vieressä. Ja nyt voi kuvitella, että tämä saattaa olla yksi syy, minkä takia vasemmalta tulevat hirvet yleensä osallistuu niihin kolareihin useammin kuin oikealta tulevat. Nythän on väitetty, että se vasemmalla oleva tuulilasin pylväs on yksi näköeste, ja varmaan se vaikuttaa myös. Mutta voisi kuvitella, että hirvi käsittää sen tulevan auton vain eräksi esteeksi muiden joukossa ja yrittää jättää sen tälle puolelle ja joutuu silloin törmäyskurssille. Eli silloin autoilijankin kannattaa hirven kohdatessaan muistaa, että voisi jättää sen hirven omalle oikeallensa. Aivan, ja yrittää siltä puolelta ohitse. Mahdollisuudet ainakin on paremmat. Kyllä, ja se tapahtuu vain sillä, että vähennetään sitä tilannenopeutta siinä kohtaa, jolloin tämä keulasuuntima muuttuu. Jos keulasuuntima pysyy samana, niin silloin ollaan törmäyskurssilla. Kiitos Kaarlo Nygren. Olennaisinta edelleen hirvikolarien välttämisessä, hirviaitojen, hälyttimien ja minkä tahansa lisäksi ja yli niiden on se, että ihminen muistaa, että niitä hirviä teillä liikkuu. Juuri niin, ja kohta niitä liikkuu tavanomaista enemmän. Kiitos.